Tänään mulla on keskustelukumppanina kulttuuriministeri Petri Honkonen. Kiva, että keskusteluhetki onnistui. Me ollaan Petrin kanssa tehty hyvää yhteistyötä viime vaalikaudella kansanedustajina ja tälläkin vaalikaudella eri rooleissa. Petri on aloittanut jo jokin aika sitten kulttuuriministerin toimessa, vaativassa toimessa, ja etujärjestöpuoleltakin on ollut myös koulutuspoliittisiin asioihin kantaa ja otettu kantaa ja toiveita esitetty, ja yhteistyö on tälläkin vaalikaudella sujunut erittäin saumattomasti. Kiitokset siitä. Ensimmäisenä kysymyksenä olisi ministerille, että mikä tai mitkä asiat on viime vuosina mennyt hyvin tai hyvään suuntaan? No kyllä varmasti iso asia, mitä tässä tällä vaalikaudella on pantu toimeksi, niin on tämä korkeakoulupaikkojen lisäys. Eli nuorillahan on aloituspaikkoja sekä ammattikorkeakouluihin että yliopistoihin, nyt reilusti enemmän 12,500 aloituspaikkaa on lisätty, eli on enemmän mahdollisuuksia opiskella. Ja sillä on iso merkitys. Varsinkin kun tiedetään se, että uudet työpaikat, joita syntyy, niin ne edellyttää nykyään yhä useammin korkeakoulutusta. Niin tällä on siihen haasteeseen pyritty vastaamaan. Hienoa. Ja koulutus ja koulutukseen liittyvät kysymykset on kyllä tulevissa vaalikeskusteluissakin varmaan pinnalla, lienee ainoita sektoreita, joissa puolueiden välillä on aika suuri yhteisymmärrys, että koulutus on Suomen tärkein voimavara ja tulevaisuuden menestysten tekijä, ja keskustan linja on ollut selkeä. Hieno, niin kuin ministeri tässä totesi, lisätty kouluttautumisen mahdollisuuksia joka puolella Suomea. No kuitenkin, vaikka asioita on mennyt hyvään suuntaan merkittävällä tavalla, niin joitakin haasteitakin on vielä tuleville vuosille edessä, niin mikä tai mitkä olisi sellaisia asioita, mitä pitäisi vielä muuttaa, saada erilaisia päätöksiä läpi ja asioita kääntymään vielä parempaan suuntaan? Mä oikeastaan voisin jatkaa tästä koulutuksesta, ja seuraavalla vaalikaudella pitää ehdottomasti kiinnittää huomiota tähän perusopetukseen ja peruskouluun. Meillähän on ollut maailman paras koulujärjestelmä, se on edelleenkin hyvä, meillä on hyvät opettajat, maailman parhaat, mutta se, mitkä ne edellytykset tehdä sitä hyvää opetusta on, niin ne on heikentynyt. Tämä erityisluokkien vähentäminen on ollut virhe, ja mun mielestä siinä pitäisi ottaa pari askelta taaksepäin ja pitää muutenkin tehdä sellaisia muutoksia, joilla saadaan tämä oppimistulosten lasku. Ja varsinkin se, että pojat ei opi niitä kunnollisia perustaitoja Suomen kouluissa, niin se pitää korjata. Se ei vaadi mitään isoa uudistusta koululaitokseen. Pienikin riittää, korjataan vaan nämä virheet, joita nyt on viime vuosina tehty. Kyllä. Kuulostaa kyllä erittäin jämäkältä ja oikean suuntaiselta työrauhan saaminen kouluihin, ja että kouluissa pystytään keskittymään opettamiseen ja oppimiseen. Kyllä. Digiä vähän vähemmän. Digiin vähän vähemmän sitä painopistettä ja enemmän siihen oppimiseen ja ohjaamiseen. Kyllä. Kuulostaa erittäin, erittäin hyvältä. Olisiko ministerille vielä jotain terveisiä meidän katsojille? No eiköhän tässä se tärkein terveinen tietysti ole, että Eerikki Viljanen Uudeltamaalta eduskuntaan. Kiitoksia, ministeri Honkonen. Kiitos.